Ja nyt on aika ottaa meidän vieras esiin. Lapsena päivän vieraamme näytti tältä. Ja 10 vuotta sitten, kun Galaxia alkoi, hän näytti tältä. Ja tänä päivänä vuonna 2015 vieraamme näyttää tältä. Hehe. Jaki Mäkipää, Galaxin isä. Moi! Moi! Kiva, kun tulit! Kiitos kutsusta, oli oikein hauska tulla poikkeen täällä. Meillä on ihan uudet systeemit täällä kaikki. Kyllä, tää kyllä sua on odoteltu. Saadaanko me sanoa sua dädiksi, kun sä pääsen isukki? No, vähän oudolta se voi tuntua. Ehkä että menkö, nyt sanokaa vaan, jos te haluatte. No niin, daddy, kuule. Galaxy, mistä se oikein sen nimi tuli? Mua on aina askarruttanut. Galaxin nimi lähti siitä, että silloin kun ruvettiin tekemään tätä ohjelmaa, niin haluttiin semmoinen nimi, jonka sisään mahtuu mahdollisimman paljon kaikenlaisia erilaisia asioita. Ja kun Galaxy on niin äärettömän iso, niin ajateltiin, että no sehän on loistava nimi, sinne mahtuu mitä vaan sen alle. Hyvä, niin kuin on 10 vuoden aikana mahtunutkin, niin myös Turska. Oliko jotain muita vaihtoehtoja silloin mielessä? Oli varmaan, mä en kyllä enää muista, mitä kaikkea siellä oli. Kiitorata oli ainakin yksi nimi, minkä äkkiä muistan, mutta kyllä Galaxy oli niistä kaikkein paras. Joo. Mitäs tässä Galaxista, niin mistä tämä kaikki sai alkuunsa ylipäänsä koko ohjelma? Siitä se varmaan lähti, että oli aika pitkään tullut Pikku Kakkosta ja se oli niin kuin alle kouluikäisille. Sitten haluttiin tehdä ohjelma, joka on selkeästi koululaisille ja haluttiin sille myöskin selkeästi omanlainen ilme ja oma nimi. Ja siitä lähdettiin sitten tekemään Galaxia. Tiedätkö sä mitä, Jari? No. Me ollaan vähän kerätty pieniä muistopätkiä sun menneiltä ajoilta. Katsotaanko? Selvä, katsotaan. Hyvä. Ja täällä oli aivan mahtavia ehdotuksia. Täällä haluttaisiin herätessä olla esimerkiksi jalkapallotähti, Tähtien sodan Darth Vader, Godzilla, Tarja Halosen Kultarannan kesämökin isännöitsijä. Mutta nyt on sitä aika julistaa 5 kärki ja näistä siis palkitaan näillä upeilla Galaxy-tuotteilla. Ja nyt pitkän tauon jälkeen me katsotaan animaatioita tuolta Galaxyn nettisivuilta. Tässä on Emma 9 vuotta tehnyt hienon jutun nimeltä Taikakissa. Nyt sinun tarvitsee vain tietää tai arvata oikea ratkaisu ja toimia näin. Mä tiedän, että sä kovasti haluat oppia kitaran soittoa, niin mä oon järjestänyt sillä tavalla, että Lost Bophorians ottaa seuraavan Hurrikaanin biisin nauhoituksiin mukaan ja pääset soittamaan sinne levylle. Okei, siitä tulee tosi mielenkiintoista. Huippu. Ei muuta kuin antaa palaa. Okei. Osuus on nyt purkissa, eiköhän kuunnella. Hei, daddy rokkas siellä ihan menemään. Tää hei, kyllä. Miltäs tuntuu katsella itseänsä noin niinku... Niin. No, tosta yllättäen, no mikä siinä siis, niin hauskoja muistoja, tietenkin tulee heti mieleen tosi paljon, kaikki kitaransoitat ja operaatiohurrikaanit ja muut, niin mikä siinä se on ollut tosi hauska tie Galaxin kanssa. Onko joku, mikä on erityisesti jäänyt? No kyllä toi kitaransoitto oli semmoinen, koska mä olin sitä niin pitkään miettinyt, että haluaisin oppia soittaa kitaraa, niin tossa mä pääsin vähän maistamaan sitä, että minkälaista se voisi olla. No kuinka nykyään? Tässä on 10 vuotta, osaatko soittaa täydellisesti? Monellako backerillä oltu? En osaa enää soittaa edes tota pätkää, mikä tossa on. Harjoittelu on vähän niin kuin jäänyt kyllä. Me voidaan opettaa. Se on hyvä. Hei, kiitos. Nyt katsotaan välillä ohjelmia. Jatketaan taas kohta. Tehdään näin.